nyt aloitetaan perhoheitto. Ja aloitetaan se sillä alaheitolla, mistä kaikki puhuu ja moni miettii, että miten se tehdään. Se on yksi maailman helpoimpia heittoja. Alaheitossa pitää muistaa kolme vaihetta. Nyt kun me on tullut rantaa ja meillä on siima suoristettu alavirran puolelle, kolme vaihetta on seuraavalaiset. Ykkönen. Me nostetaan vapa ylös alavirran suuntaan. Kakkonen. Me piirretään tuonne taivaalle suoraan sivulle joulupukin reen jalas. Elikkä näin. Ja kolmas vaihe. Otetaan mielikuvitushaarukka tähän käteen, pistetään peruna päähän ja jotta se peruna lentää, me käytetään kättä pikkasen taakse ja näpäytetään terävästi, se siima lähtee. Ja nyt katsotaan sitten oikeissa olosuhteissa, että kuinka se tapahtuu. Suoristetaan siima. Ensimmäinen vaihe, nostetaan vapa vedestä. Toinen vaihe, joulupukin reenjalas. Ja kolmas vaihe, heitetään se peruna. Yksinkertaista, kolme vaihetta vielä kerran. Eli kun virta on suoristanut siiman, ensimmäinen vaihe, me nostetaan vapa ylös alavirran suuntaan. Toinen vaihe, me tehdään suoraan sivulle joulupukin reenjalas. Kun siima tippuu veteen, tehdään kolmas vaihe, eli heitetään se peruna ja siima liikahtaa. Jotta me halutaan vähän lisää pituutta, me voidaan nostaa täältä kelalta löysää juoksusiimaa tuohon meidän jalkoihin. Ja heiton loppuvaiheessa, eli kolmannen vaiheen lopussa, me päästetään tämä siima sormen alta, niin se valuu tonne sitten heitoksi. Eli ylös, joulupukin reenjalas ja eteenpäin. Ja me vapautetaan tämä siima sitten tonne heiton mukana ja me saadaan pituutta heitolle. Ja sitten kun uutta heittoa tehdään, pitää olla tarkkana, koska tämä siima on kaksiosainen, on heittopää ja sitten juoksusiima. Että tämä heittopään kärki, tai tämä loppuosa on tuolla vavan kärjessä. Jos meillä on tätä oranssia juoksusiimaa näkyvissä, niin siinä ei ole enää voimaa liikuttaa sitä siimaa. Eli kun heittoa aletaan tekemään, niin pitää hinata heittosiiman pää tuonne vavan kärkeen. Ja jos halutaan heittää tosi pitkälle, me voidaan ottaa pikkasen lisää tätä heittosiimaa ja ottaa kaksi kättä käyttöön. Eli tämä on alaheitto, missä on vielä voimaveto lisänä. Eli suomeksi sanottuna, kun me on suoristettu siima tai virta on vienyt sen alas, me tehdään sama kolme vaihetta. Ylös, joulupukin reenjalas, veden pintaa. Ja samalla kun me tehdään se viimeinen heitto, näpäytys, me vedetään tällä toisella kädellä siima tänne, haetaan tavallaan vauhtia. Heiton lopetusvaiheessa niin me vielä kerran nypätään, niin me saadaan vapaa-aihio latautuu taaksepäin vielä enemmän ja saadaan sille siimalle tupla vauhti. Eli jos tosi pitkälle halutaan heittää, se pisin heitto ei aina sitä kalaa tuo, mutta periaatteessa ylös, suoraan sivulle, pieni vedenpintaan vajoitus ja sitten nypätään kädellä siimalle vauhtia ja vapaa-aihio silloin ampuu sen myös pidemmälle. Sitten on puhutaan takaheitosta tai yliolan heitosta, jota käytetään paljon järvellä, merellä, kun on avointa tilaa, taikka sitten koskihommissa, pintaperhokalastuksessa, tai jos on kahlannut keskelle koskeen, niin toki voi muutakin perhoa takaheitolle sitten heittää. Mutta kuinka takaheitto tehdään? No ensinnäkin pitää varmistaa selusta, eli tarvitaan avointa tilaa. Ja takaheiton tarkoitus on saada tuonne siima selän taakse. Sitä vispataan ees sun taas sun, sitä ei tarvi määräänsä enempää. Eli tämä takaheitto on se legendaarinen pintaperhoheitto. Se perho kuivuu samalla tuolla ilmassa. Ja takaheittoa voi tehdä ihan yhdellä kädellä. Eli me vain pidetään vapaa tuolla ylhäällä koko ajan siima liikkeessä. Se on noin kello 2, kello 11, kello 2, kello 11. Ja tätä voi harjoitella semmoisen vaikka villasukan kanssa tai villatupsun kanssa tuolla siiman päässä, niin se ei ole korvan juuressa. Eli niin sanottu takaheitto. Heitto lähtee siitä, että siima on kerran suoristettu. Me vedetään vapa tänne ylös ja lukkoon. Odotetaan, että siima suoristuu ja sitten eteenpäin. Ja nyt huomaatte, mulla kyynärpää pysyy paikallaan.
ranne on jäykkänä ja vain käsivarsi tekee ton työn. Ja jos me halutaan tässä heitossa sitten lisää pituutta ja vauhtia, niin mä näytän sen teille kohta. Mutta takaheitto on tosiaan pintaperhokalastuksessa, järvellä tai merellä sitten normaali hauen taimenen kalastuksessa niin toimiva malli. Ja joku kysyy, että kuuluuko sieltä joku ääni sitten, kun on siima suorassa. Rohkeasti pää mukaan ja katsotaan, että se suoristuu ja sitten me osataan tehdä se etuvienti. Ja sitten kun se tuntuma on hyvä, ei meidän tarvitse tehdä mitään muuta kuin heitellä. Takaheitto on paras harjoitella ensi yhdellä kädellä. Otetaan siimaa ulos sen heittopään verran. Ja nyt lähdetään keskivirtaa heittämään. On varmistettu, että selusta on avoin, siellä on heittotilaa. Niin me rullataan tuonne keskivirtaan siima ensin suoraksi. Sen jälkeen vedetään taakse, eteen, taakse, eteen. Muistetaan se kello 11, kello 2. Se vaihtelee sitten kalastajan mukaan. Ja sitten kun tuntuu hyvälle, pää on seurannut, että se siima suoristuu takana, niin me vaan vapautetaan se siima ja se lentää kohteeseen. No sitten kun tämä takaheitto alkaa sujumaan yhdellä kädellä, me voidaan ottaa kaveriksi tämä toinen käsi ja tehdä niin sanottuja voimavetoja ja saadaan heitettyä sitten sitä siimaa myös pidemmälle. No se menee seuraavanlaisesti. Eli kun me suoristetaan taas siima poikkivirtaa, aloitetaan takaheitto niin sanotusti tällä yhdellä kädellä, mutta jossain vaiheessa, joka kerta kun me viedään vapa eteen tai taakse, me vedetään tällä toisella kädellä vauhtia tuohon siimaan. Eli joka kerta kun siima menee eteen tai taakse, tämä mun toinen käsi työskentelee, se menee ylös, alas, heiton mukana. Ja sitten jossain vaiheessa mä päästän irti ja se siima lentää todella pitkälle. Eli siinä oli alaheiton ja takaheiton semmoset pikaset perusteet. Ja siinä on semmoinen nyrkkisääntö heitossa. Eli ole rauhallinen, pidä hartiat rentoina, opettele ne tekniikat. Voimalla ei tee perhoheitossa yhtään mitään. Ja sitten sanotaan aina, että olisi kyllä kiva tehdä joku hieno heitto. Se hieno heitto ei tuo yhtään enempää kalaa rantaa, mutta mä näytän teille semmoisen niin sanotun snap D-heiton. Eli nyt kun siima on alavirtaan suoristunut, me nostetaan vapa ylös. Sen jälkeen me tehdään vavan kärjellä puoli kuu tuolta virran kautta siten, että tämä vavan kärki laskee veteen. Tämä puolikuu toi perhosiiman tuohon meidän rinnalle. Mun tehtävä on enää nykästä taaksepäin ja just ennen kuin siima irtoaa vedestä, niin mä vapautan sen eteenpäin. Tämä on niin sanottu snap D. Ja sit mun on pakko paljastaa se kuuluisa myttyheitto. Ja kuinka myttyheitto tehdään, äläkää harjoitelko kotona. Eli kun siima on suora, nostetaan vavan kärttä niin kauan taivaalle, eli siima tulee nenän päähän. Sen jälkeen keskivirran kautta pari lenkkiä ja heitto. Eli se oli myttyheitto. Se ei tuo yhtään kalaa enempää teille kotio. Nämä on ne heitot, millä te pääsette hyvin eteenpäin. Alaheitto, kolme vaihetta. Takaheitto, muistakaa pysäyttää takana terävästi, edessä terävästi. Ja jos te heitätte pitkälle, älkää käyttäkö siihen liikaa voimaa. Opetelkaa tekniikat. Ja ensimmäiset heittoharjoitukset aina aloitetaan tällä perhosiiman heitto-osalla. Ei tarvi täältä ottaa montaa metriä näkyviin, niin oppii ne helposti. Myttyheiton voi jokainen sitten harjoitella. Mutta näillä heitoilla, hei, nyt lähdetään sitten kalastuksen pariin. Ja hyvä tapa siihen harjoitteluun on, meillä oli täällä nyt oikea perho päässä. Mutta hyvä tapa on semmonen, että otetaan pätkä villalankaa, laitetaan se tänne perukkeen päähän, niin se ei ole sitten korvanlehdessä eikä takaraivossa, niin silloin on helppo harjoitella nurmikolla, vesistössä tai jopa urheiluhallissa. Eli mikä sitten teille paras paikka siihen onkin. Näillä eväillä eteenpäin ja Harri näyttää sitten kalastustekniikoita seuraavaksi ja katsotaan, että mitenkä se sujuu.